Eli miksi tekee kohta sen haasteen, sillä tuli tuopillinen maitoa, mikä siinä? Sieltä runtuu. Jee. Sun pitää varmaan selittää, mitä teet. Se ihan kauhean. Eli tarkoitus tässä on nyt syödä niin monta kuin mä pystyn. Eli kaikki. No, en tiedä mitä tästä tulee, mutta... Paljonko siinä on? No 18. Onnea yrityksiä. No, nyt oli siinä. Ilmi kertoo, että niinku ei olisi hirveä tulisiakaan. Ensimmäinen. Varmaan yhdestä tai kahdesta meidän, mutta sitten kun nuo kaikki vetää, niin varmaan tuntuu silloin. Ei tässä näy sillä tavalla. Eiku, minuutti 50 kohta. Mutta jotain valkoisypolitiikkia meillä on. No, se varmaan pystyisi puhumaan. Ihan mietoa. Aika mietoa, mutta siis Hermannan tulisen pizzan luokkaa. Okei. Et ihan habaneroa ihan kivasti ja ottaa mukavasti. Mitä tuo dippi on? Mitä se on? Valkosipulia? Tuo ainakaan mulle sopisi ollenkaan. Mulla tulisi hirveät allergiakohtaukset. Googata esille jotain. Mitä? Keskustele niille sen puheelle. Tää on niinku sun vlogi vai? Mä syön, niin mä oikein voi puhua. Jaa. Ei se mitään välikommentteja tässä. Juuhan tässä niinku tylsistyneenä kattoo. Vähän niinku... Kuvaan sun naamassa. Tuo on niin perusilmä. Haisee, mutta on hirveellä. Haisee ihan hirveellä. Ainakin tanssista. Mä en näe mitään. 3.50 kohta menee. 3.45 nyt menee. 3 mennyt. Vasta. 3 mennyt. Ja nenä vuotaa. Ai ai. Alkaa tulisuojen teestä. Siinä nyt Miksu kärsii. Kärsii. Käytännössä saadaan poika. Meinaanko alle puolessa tunnissa vetää? Eikö tää mennä puolessa tunnissa? Me ollaan tää jo 35 tunnista. Niin on. Meneekö se kaljan tilalla? En mä tiedä. Hyvä niinku... Selvittää. No ei se mitään. Nyt.
Tosi hyvä tämä. Vai jaksaa pitää tälleen koko ajan, niin on ihan kiva. Sä pystyisit periaatteessa nojaan tuolla. No joo, mutta tulee vähän liian matala. Pidä suorempana kättä. Pidä suorempaa kättä, niin näkyy korkeammin. Niin joo. Tääkin ongelma ratkaistu. 5,5 minuuttia mennyt. Ei kun mikä se oli? Joo. Miksi ne oikeesti haisee? Älä multa kysy. Kysy niiltä, jotka ne tekee sitä. Huulet on ihan kyllä. Mä en pysty syömään periaatteessa missään mukaan enää. Ja huulet on ihan turtuneen jo. Huimaa. Huimaa? Kuit? Sen takia, koska ei ole nukkunut. Niin joo. Olisiko täällä huono ilma? Joo. Niin se vaan. Siko tuo myyjä tuosta tänne? Ja jos tuossa on tommonen kasa, niin kukakaan on muun ajasta. Joo. Hyvä. Tätä kormaa 5 minuuttia video sitten hyvä. Mä nyt aika hiivaa. Nonni. Mitä? Se tuossa tarjolla kutsumassa sollia. Sitten tuo tarjolla kutsusta niin sen sollia vielä ottaa. No sonos. Sollia. Sitä kaljaa ottais vähän. The Last Chicken. Mitä mömmöä siellä on? Se oli siinä. Tämä meni 16 minuutiksi tämä video, mutta tämä editoidaan vähän lyhyemmäksi, että tässä kumminkin todisteena. Jälkifiiliksenä melkein tuli Yrjöt. Joo, moi.